Tervetuloa kaikille, jotka ollaan tämän pöydän ympärillä ja kaikille, jotka kuuntelee tätä välineiden kautta. Mä olin todella kosketettu siitä palautteesta, jota tuli. Ihmiset kiitti todella Jumalaa Jukan osuudesta panna näitä tonne kanaville. Ja ilman tätä niin se jäisi pöytäpuheeksi. Mutta kiitos Jumalalle tästä etuoikeudesta. Me halutaan käyttää sitä oikein Isä Jesuan Messiaan nimessä. Israelin Jumala, koko maailman lunastaja ja vapahtaja. Jesuan sinun Messiasi nimessä rukoillaan ja pyydetään Pyhän Hengen läsnäoloa, apua, johdatusta tässä, mistä me nyt puhumme sinun antamalla kyvylläsi. Kykyä meillä itsellämme ole, mutta me ollaan hyvin luottavaisia siihen, että sinä olet meidän kykymme, apumme, voimamme, vanhurskautemme. Ja kaikkea sitä, mitä meiltä puuttuu, sinä meille annat. Jos jollain on erityinen tarve sydämellään, joka vaikka tätä kuuntelee, niin me rukoillaan, että sinä kosketat näitä ihmisiä. Ja autat meidän johtoamme, maamme johtoa täällä Israelissa, täällä koti-Israelissa, Netanyahua, pääministeriä, sodanjohtoa, Hallevi ja myöskin Galant ja kaikkia näitä muita, kaikkia johtajia ja neuvottelijoita, että pääsisimme sinun rauhaasi, ei ihmisten tekemään sellaiseen, mikä ei kestä, vaan lopulta pääsisimme sinun rauhaasi, kun sinä saat sen paikan, joka sinulle kuuluu. Eli anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin me annamme meidän velallisillemme. Että sinun nimesi kaikessa kirkastuisi, sinun valtakuntasi tulisi sydämiin ja maan päälle konkreettisella tavalla. Jesuan nimessä. Amen. Tänä iltana mietiskelin, että mistä aiheesta olisi Jumalan tahto ja ajatus nyt jakaa. Ja tulin tähän tulokseen sydämessäni, että se aihe olisi, kun kyselin, että se aihe olisi tämä Messiaan tuomioistuin. Tai se Messiaan arviointi-istuin. Se on suuri asia, mutta ennen kuin menemme koskettamaan sitä, niin pari sanaa puhuisin tästä hengenvapausasiasta. Kauan sitten oli tämmöinen kirja kirjoitettu, se oli sen kiinalaisen Jumalanmiehen kirjoittama hengenvapaus. Nyt tätä hengenvapautta voitaisiin lähestyä kahdesta näkökulmasta. Siinä kirjassa itse niin lähestyttiin siitä näkökulmasta, että meidän itse ei pitäisi tehdä sitä työtä itsellemme, minkä vaan Jumala voi tehdä. Kun me tarvitaan murtuneisuutta ja oikeaa mielenlaatua ja nöyryyttä, että kun Jumala sitä tekee, että me vaan alistumme hänen hyvän ja väkevän käden alle ja Jumala tekee sen. Ja jos me yhdymme Jumalaan siinä, niin lopputulos on hyvä ja saamme lisää nöyryyttä, sitä murtunutta sydäntä. Ja siitä tulee sellainen vapaus, jossa on Jumalan läsnäolo, että me ei tuoda itseämme esille, vaan me ollaan ihan luonnollisia ja kerromme asioita, että Jumala tulee esille, eikä se iso minä. No niin, tämä on todella suuri puoli tästä hengenvapaudesta, ja tämä asia tulee esille aivan varmasti sitten siinä tutkimusistuimessa, joka ei ole kadotustuomioon vievä istuin, vaan se on se uskoville, Jumalan omille järjestetty istuin, josta sitten tulee esille ja määrätään, että mikä on kenenkin tehtävä, jos tulee tehtäviä yleensä
1000-vuotisessa rauhanvaltakunnassa, joka on täältä Jerusalemista käsin koko maailmaa käsittävä asia, valtava asia. Mutta se toinen puoli hengenvapaudesta on myös tämä. Jos ei ole kysymys tästä murtuneisuudesta ja nöyryydestä Jumalan edessä ja myös ihmisten edessä oikeasta Jumalan mielen mukaisesta olemisesta, niin myöskin ihminen voi olla ulkonaisten vaatimusten orjina. Jos Jumalan sääntöjä ei nähdä vapauden lakina, niin kuin Jaakob sanoo, vapauden lakina. Psalmista 19 sanoo, että anna minulle armostasi minulle sinun lakiopetuksesi, Torah. Suomessa ne kai sanoo Toora, tällaisen sanan. Okei. Eli vapauden henki pitää olla, että me näemme Isän kasvot taivaallisena opettajana. Monet painottaa sitä, että Torah on opetus eikä laki. Yhdyn siihen aika pitkälti, mutta jos se on pelkästään opetusta, niin se on opetusta, jossa on voima takana. Se ei ole sellaista tavallista koulun opetusta, yliopiston opetusta. Se on todella valtavaa opetusta. Se on sitä. En mene siihen nyt. Eli me tarvitaan vapauden ilmapiiriä, ei sellaista pakkopaita ilmapiiriä, että meillä on hengenvapaus, jossa me voimme elää, kasvaa, ottaa vastaan Jumalalta kaikkea, mitä hän antaa. Jos meillä on semmoinen, jos ilmapiirissä ei ole vapautta, niin ihmiset sulkeutuu kuin kukat kylmässä säässä. Siinä ei voi kasvaa, jos Jumalan ojennus ymmärretään muuna kuin rakkaan Isän ohjauksena. Siihen kuuluu myös kuritusta, mutta se on sitä isällistä rakkauden asiaa. Ja sitten se ulkonainen ilmapiiri pitää olla siinä, että me ollaan Daavidin majan hengessä. Se siitä. Nyt mä haluaisin mennä näihin sanan kohtiin, että kaikki perustuu Jumalan sanaan. Kun tämä aihe on edessämme, tämä suuri hetki, jolloin varmaan aika pian pääsemme sen istuimen eteen. Minä olen niin toivorikas Messiaan pikaiseen tulemukseen nähden. Onko minulla mitään salaista tietoa siihen? Kaikki se salainen tieto on kyllä täällä, mutta meillä on niin paljon lisää syitä odottaa nyt. Mitä hullummaksi maailma tulee, sitä suuremmaksi tulee meille tämä toivo. Ja sitten ne hetket, mitkä meillä on jäljellä, elää hänelle kunniaksi. Hänen voimastaan, hänestä käsin, hänelle ja hänen kunniakseen. Jehudan kirje, 1 luku. Täällä on sitten lopun ajalle neuvoja. Tämä 24 on ainut jae, mihin haluan nyt mennä. Hänelle, joka voi varjella teidät lankeamasta. Tätä ei pidä ymmärtää niin, ettei tulisi yhtään sanottua väärää sanaa tai minkäänlaista lankemusta, mutta sellaista lankemusta, jossa me jäämme alas. Tämä puhuu voittoelämästä, mutta joskus ihmisellä on harhakuva voittoelämästä, että siihen ei sisältyisi yhtään mitään, mistä pitää sanoa, Jumala, anna minulle syntini anteeksi. Meidän tarvitsee joka päivä puhdistautua. Se on aivan varma asia. Se kuuluu tähän ohjelmaan. Mutta hän voi varjella meidät lankeamasta, ettemme jää lankemuksiin, vaan aina nousemme, vaikka se lankemus olisi vaikka ajatuksessa, niin heti puhdistautua, koska meillä on näin valtava
näkyy edessämme. Pääsemme Messiaan istuimen eteen, jossa hän jakaa palkintoja. Pääsemmekö me palkinnoille? Kilpailimmeko me sääntöjen mukaisesti? Tämä on valtava asia. Hänelle, joka voi varjella teidät lankeamasta. Ja tähän voisi ihan panna oman nimen siihen, että hän voi varjella minut lankeamasta niin, että minun ei tarvitse jäädä maahan. Ja asettaa teidät nuhteettomina, riemuitsevina, kirkkautensa eteen. Siis hänelle sitten kunnia. Eli tästä Messiaan tuomioistuimesta voisi tulla semmoinen halleluja asia, ja me voisimme olla joko filadelfialaisia tai niitä smyrnalaisia, niin se oli se toinen seurakunta, taisi olla Smyrna. Jo näitä kahta seurakuntaa vastaan ei ollut yhtään nuhtelua. He olivat nuhteettomia. Tässä on meille sana, että me voisimme olla tällaisia seurakuntalaisia. Ja nimenomaan Filadelfiasta sanottiin, että niillä oli vähän voimaa. Niillä ei ollut mainetta, niillä ei ollut omaa suuruutta, mutta ne piti kiinni Jumalan sanasta eikä kieltäneet hänen nimeänsä. Ja heillä oli se sydän etsiä siinä köyhyydessään ja etsiä Jumalaa. Ja tämä oli se, mistä ei nuhdeltu. Ja samoin se kärsivä Smyrna, jos oikein muistan. Nyt menemme toiseen Raamatun kohtaan. Ja se on täällä Psalmissa 45. Ja se yhtyy tähän ajatukseen, minkä me nyt juuri luimme. Se yhtyy tähän. Nyt Psalmi 45. Kiitos Jumalalle hyvistä Raamatun kääntäjistä. Kiitos Jumalalle näistä käännöksistä, mitkä meillä on. Ja nyt tarkoitukseni ei ole olla ylikriittinen tässä 38 käännöksessä, mutta minun täytyy sanoa tässä kohtaa, että olen yhtä mieltä itseni kanssa tässä, mitä nyt sanon, ja hieman eri mieltä tämän käännöksen kanssa. Eli tämä alkaa kauniisti veisun johtajalle, siis psalmi 45. Veisun johtajalle veisataan kuin liljat. Liljat on se ylösnousemuslilja, joka on siellä laaksossa. Ja ne liljat oli siellä yksi kuningasten kirja luku 7. Siellä pylväiden päässä oli liljamuodostelmat, jotka lilja vetää sinne ylös. Se on ylösnousemus-sana. Se on se, mihin Messias tuo ylösnousemuksen. Jopa kun puhutaan laaksojen liljasta, niin hän tuo sen elämän sinne laaksojen pohjaan. Me ollaan puhuttu täältä. Se, missä meillä on suurin tarve, ehkä vielä suurin synnin tunto, ja vihollinenkin voi painaa päälle. Siihen hän tuo sen liljan tuoksun. Sinun syntisi on maksettu, nyt saat astua ylösnousemuselämään. Panet vaan ne taakat pois omalta tunnolta sinne alttarille ja astut ylösnousemuselämään, sen tuomaan voittoon. Veisataan kuin liljat. Se on kaunista tässä, että ne liljat on monikossa. Mä en voi välttää sitä lilja-ajatusta niiden temppelien pylväissä, mutta se ei ole meidän aiheemme. Koorahilaisten mietevirsi laulu rakkaudesta. Tämä on rakkauslaulu. Minun sydämeni tulvii ihania sanoja. Tässä on, kun morsian kohtaa ylkänsä siellä ylhäällä. Tälleen minä sen ymmärtäisin. Minun sydämeni tulvii ihania sanoja. Minä lausun, kuninkaasta on minun lauluni. Nyt tämä on se kohta, missä minulla kolahtaa tämän käännöksen kanssa. Eli se mikä on käännetty kuninkaasta,
Se on Lamelech, Lamet Lamelech tai Lemelech. Kuninkaalle on minun puheeni, ei siinä laulusanaa ole. Se on se, mitä kuninkaalle tämä morsian puhuu. Tämä on se, jossa hän tilittää. Hän on tämä morsian, jolla on se sydän, mikä on siellä Juudan kirjassa. Hän on siinä valtavan kuninkaan Messiaan edessä ja alkaa kertoa omasta elämästään. En voi täysin yhtyä tähän kuninkaasta sanaan. Se englanninkielinen Amplified-käännös sanoo sen kuninkaalle. Ehkä se joskus voisi tarkoittaa eli kuninkaan aiheesta, mutta siinä olisi se al tai joku muu ilmaisu, min tai al, jos se olisi kuninkaasta. Hän kertoo elämästään, eli siinä on se tilityshetki. Minun kieleni on kerkeän kirjurin kynä. No, tämähän on merkillistä. Tässä voisi ajatella, että se on niin valtavan vaikea hetki ihmiselle olla kaikkivaltiaan Messiaan, Jumalan pojan, ihmisen pojan edessä, tilityksessä, että osaako siinä sanoa mitään, mutta se tästä selviää siitä tilityksestä, koska tämä rakkaussuhde oli morsiamalla tähän kuninkaahan aikaisemmin, niin tämä morsian katsoi sitä kuningasta, niin ne sanat sieltä tuli niin kuin helposti, kevyesti, aivan niin kuin kuninkaan silmiin katsomalla. Se ajatus tuli sieltä ja siitä tuli ylistyskokous. Ja tämä morsian sanoi, sinä olet ihmislapsista ihanin kaunein, suloisuus on vuodatettu sinun huulillesi, sen tähden Jumala siunaa sinua iankaikkisesti. Eli mä ymmärtäisin näin, ja voi olla ihmisiä, jotka näkee ihan muita näkökulmia tässä, mutta katsomalla Messiasta ja hänen huuliansa, tämä morsian ymmärtää, se oli niiden armon sanojen kautta, mitä minä sain ottaa vastaan. Niiden sanojen kautta minun elämäni muuttui. Ja niiden sanojen kautta minä tein ja suoritin mitä tein. Koska mitä tein, niin en tehnyt sitä yksin, vaan hänen kanssaan. Ja miksi minä tulin? No, tämä on kai suomen kieltä. Mani hueti, what I became. Mitä minusta tuli, ehkä olisi parempi sanoa. Se, mikä minun elämästäni muodostui, sanotaan se näin. Se on yhteistyötä hänen kanssaan. Oksa viinipuussa. Okei. Ja sitten tämä morsias sanoo, vyötä miekkasi sinä sankari. Eiköhän mennä puhdistamaan maan piirin häälattiaa. Siellä pannaan ne suuret luudat toimimaan, kun 666 tulee valtaan, niin Jumala vastaa 777, ja ne on ne 7 sinettiä, pasunaa ja maljaa, jotka ovat ne suuret Jumalan luudat, joilla hän puhdistaa häälattian. Tällä tavalla meidän tulee katsoa tuomioita. Se on se puhdistus, josta tulee maanpiiristä tulee Jumalan kunnian paikka ja häälattia näihin seuroihin. No niin, sitten menemme pariin muun raamatun kohtaan. Ensimmäinen Korintolais 3 jae 11. Siitä alkaa tämä selostus, sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin mikä pantu on. Se on Jeshua, vapahtaja, pelastaja, Messias. Voideltu pelastaja Jeshua, Hammashiach.
Jeshua Messias. Jos hän on perustus, niin ihminen on sillä perustalla. Jos hän on sillä perustalla, hän on pelastettu. Pääseekö hän palkinnoille vai ei? Vai joutuuko hän jäähylle tässä valtavassa rauhan valtakunta tapahtumassa? En tiedä, onko jäähy-sana oikea sana, mutta tuli nyt sanottua se sana. Tämä on valtava asia, mutta tämän ihmisen pelastus, joka on Messias perustalla, ei ole tässä kyseenalainen, vaan se mikä on hänen osansa seuraavan 1000 vuoden aikana. Eli se on valtavan suuri asia. Mutta muistakaa vielä se, ei 1000 vuoden päättymys ole maailman loppu. Sitten tulee uusi tilanne, uusi Jerusalem. Ja siinä kaupungissa ei ole kenelläkään kyyneleitä sitten. Eli edes niillä, jotka eivät tulleet opetuslapsiksi, mutta he otti pelastuksen vastaan. He olivat niin kuin se Lot, se sellainen uskova, joka oli tosi uskova, mutta hän oli ei voitokas, vaan epävoitokas, miten se sanotaan. Epävoittoisa. Mikä on se sana? Okei. Muuta perustusta ei voi panna. Se on, joka on laskettu. Se on täytetty. Ja 12. Muuten on valtavan hieno asia ajatella sitä, kun se sana meshalem ja hebrealaiset seurat täällä käyttää sanoa nishlam. Se on ihan sama ajatus. Arameaksi on meshalem. Se on täytetty. Oli juuri se sana, kun viimeinen uhri, se on siinä suuressa sanakirjassa. Viimeinen uhri, kun tehtiin illalla, iltauhri oli tehty. Ja sen jälkeen ei ollut lupaa tehdä enää yhtään uhria. Se uhraava pappi sanoi, meshalem tai nishlam, se on täytetty. Tämä oli se sana, jonka Jesua sanoi iltapäivällä, kun hän teki sen koko maailman kattavan uhrin. Okei, jatketaan. Ja 12. Mutta jos joku rakentaa tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljesta. Niin kunkin tekoon tulee näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä, joka tulessa ilmestyy. Se on se Jumalan kirkkauden tuli, joka tuli on koetteleva, minkälainen kunkin teko on. Tämä on iso asia. Ei ihme, että Paavali puhuu siitä, että meillä on Herran pelko. Eli tämä ei ole orjallinen pelko, mutta tämä on tosi iso asia. Niin kuin Jukka pyrki aikanaan lentäjäksi, siihen tuli se hetki, että pääsenkö minä lentäjäksi. Tässä on se, pääsenkö 1000 vuoden aikana johonkin tehtävään. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, on hän saava palkan. Mutta jos jonkun tekemä palaa, joutuu hän vahinkoon, mutta hän itse on pelastuva kuitenkin ikään kuin tulen läpi. Eli jos se rakennuskin palaa, kun se oli tehty puusta ja heinästä ja oljesta, ei niistä ikuisista materiaaleista, josta mieltekisi puhua enemmän, niin se rakennus palaa. Eli se pitäisi kääntää näin. Se joutuu vahinkoon, ei hän joutuu vahinkoon. Ei siinä ole kysymys siitä ihmisestä, vaan rakennuksesta. Mutta hän itse on pelastuva, eli se henkilö ikään kuin tulen läpi. Eli kun hän käytän tulen läpi, niin se jäi, minkä Jumala teki. Lot kärsi
paljon. Hän oli vanhurskas Lot. Raamatussa sanotaan se selvästi, mutta hän kärsi paljon, vaikka hän pelastui. Mutta Jumala ei ottanut pelastusta pois, mutta hän kärsi täydellisen menetyksen, joutui sinne vuorille. Mutta se siitä, mä vaan käytän Lottia esimerkkinä siitä, että emme halua Lottia uskon elämämme esimerkiksi. Haluamme Abrahamin uskon elämämme esimerkiksi. Tietenkin on pelleilijöitä, joiden usko ei ole todellista, niin se ei ole Lot siinä, että niitäkin on, että en mä tästä asiasta ole epätietoinen. Sitten toinen korintolaiskirja. Ja täällä on sitten ihmeellistä asiaa. Tästä puhutaan hieman. Nyt tässä kirjeessä, toinen korintolaiskirja luku 5, on asioita, jotka pitäisi yhdistää. Nyt kun me astumme Jumalan virtaan, se on Jumalan valkeuden virta, se on Jumalan kirkkauden virta. Jumalan sanan virta on niin kuin valtava joki, virta, joka tulee sieltä valtaistuimen alta. Juuri näin. Ja me tavallaan mennään jollain pienellä kupilla ja otetaan sieltä kupillinen ja se on ihan hyvä, se on ihan okei näin. Mutta minä aina yritän etsiä, enkä voi sitä omin voimin tehdä, että mistä se virta tulee ja mihin se menee, niin kuin yhdistyä siihen korkeampaan ajatukseen sieltä ylemmältä tasolta. Ja tähän me tarvitaan Jumalan armoa. Mitä mä tarkoitan selvällä fennoskandian kielellä? Mä tarkoitan tätä, että tässä yhdistyy tietyt asiat. Tämän luvun alussa hän puhuu, me ollaan tässä majassa, mikä on tämä meidän ruumis. Tässä me huokaillaan, jalka ei nouse niin reippaasti kuin 20-vuotiaana, 30-vuotiaana. Ei ole enää ihan sama veto päällä, vaikka syödään vitamiineja ja mustikoita. Ei ole samaa vetoa. Me ollaan tässä majassa, jossa me valitetaan. Ja 4, sillä me, jotka olemme tässä majassa, huokaamme raskautettuina, koska emme tahdo riisuutua. Eli sanotaan suoraan, että mä en haluaisi tulla vanhaksi, enkä ikinä mennä hautaan, vaan pukeutua, että elämä nielisi se, mikä on kuolevaista. Mun on pakko kertoa yksi kertomus. Olin erään sukulaiseni haudan äärellä ja menin sinne ja kun se 75 vai 6-vuotias erittäin reipas mies, ja hän kaatui siihen, mikä keuhkokuume vai mikä se oli, niin vaikka oli muuten erittäin virkeä ajatus, kun hänet laskettiin sinne hautaan, siinä oli pikkupoika, mitähän se olisi ollut, 7-vuotinen, en muista, katseli sitä touhua, veljeni tyttären poika, katseli siinä haudan rinnalla, kun se pantiin se mies sinne hautaan, ja sanoi ääneen, että ne, jotka teki seremonia siinä, niin ihmetteli. Se pikkupoika sanoi, tuonne minä en halua ikinä mennä. No, tämä on juuri se, että ei me halua riisuutua tällä tavalla, vaan me halutaan pukeutua elämään, eikä mennä monttuun. No niille, joille menee montun kautta, ei se ole muuta kuin monttu. Kuolemakin on voitettu. Mutta se ajatus on tässä. On olemassa elämä, joka nielee kuolemaa. Miten tämä yhdistyy
tähän, mitä tässä luvussa sitten myöhemmin on. Tässä puhutaan, että me vaalitaan Herran pelossa. Ja sitten ja 10, että meidän kaikkien pitää ilmestymään Messiaan tuomioistuimen eteen. Ja tässä meitä tutkitaan, että mitä me tehtiin ruumiissa tai mitä meille ruumiissa ollessamme on tapahtunut. Mä panen vähän aramean ajatusta siihen nyt. Ja seuraava ja 1 sanotaan, että tämä saa meissä aikaan Herran pelkoa. Ja sitten jae 14 sanoo, että Messiaan rakkaus vaatii meitä. Miten tässä hypätään elämästä, joka nielee kuolemaa, sitten Messiaan tuomioistuin. Tämä on niin kuin tosi Herran pelon asia. Tämä ei ole leikin asia, tämä on valtavan iso asia. Ja sitten, mutta ei se ole se pelko, joka vaatii meitä jakeessa 4, että me eläisimme hänelle, vaan se on Messiaan rakkaus. Miten tämä pelko ja rakkaus tässä sopeutuu? Tässä on, kuulkaa, semmoinen asia, että jos tämä menee läpi, niin tässä tulee valtava vapautus ja samalla oikea Herran pelko. Johanneshan sanoo siellä, että rakkaus, joka on täydellinen, karkottaa pelon. Hei, apostoli Paavali, puhutko sinä samaa mitä Johannes? Nyt mä sanon, käytän jälleen erittäin armoitetun miehen sanaa. Keijo Lindeman aloitti tällä tavalla puheensa, että se mitä puhun sanon sen vaillinaisen ymmärryksen kautta, joka minulla on. Minä lainasin tämän jakeen Keijolta ja pidän siitä kiinni. Mitä nyt sanon on sen vaillinaisen ymmärryksen kautta, mikä minulla on. Ja antakoon Jumala teille enemmän ymmärrystä. Mutta se on tässä, mikä minulle on annettu ja se on vaillinainen. Mutta se on tässä. Tämä elämän virta, joka nielee kuolemaa, on se salaisuus siitä, että me elämme tässä suhteessa Jumalaan, joka palkitaan. Muistakaamme, kun 1000-vuotisen valtakunnan, rauhanajan valtakunnan temppeli tuolla noin, kun se temppeli nousee, niin sen temppelin minkä kynnyksen alta, puuttuu vähän tätä Fennoskandian harjoitusta, pyydän anteeksi. Sen temppelin kynnyksen alta lähtee elämän virta, joka tuo elämän kuolleeseen mereen ja sitten varmaan tarvitaan kalastuslupia. Siis tämä Jumalan istuimen alta tulee vesi. Ilmestyskirjan luku 22 alkaa samanlaisella kuvalla. On Jumalan valtaistuin ja sieltä valtaistuimen kynnyksen alta, vai sanooko sen oikealla ilmaisulla, lähtee elämän veden virta, joka on sitä elämää, jos ei ole mitään kuolemaa enää jäljellä, eikä mitään kiusausta, eikä mitään tällaista. Eli nyt kun me olemme Messiaan tuomioistuimen edessä, eli arvosteluistuimen edessä, me siitä käsin näemme sen, mitä tämä nainen siinä Psalmissa 45 puhui. Kun hän katsoi kuningasta, niin hän puhui niistä kauniista sanoista, jotka lähti hänen suustaan. Ne sanat on se sama kuin se elämän virta, joka tulee kynnyksen alta. Eli eipä nyt innostuta liikaa, sanotaan se ihan rauhallisesti. Se on siinä, että miten paljon me ollaan oltu tämän elämän virran kanssa tekemisissä. Jumalan eläväksi tekevien sanojen kautta.
kautta, Jumalan elävän sanan kautta, joka tuo lunastuksen, eli anteeksiantamuksen ja vanhurskauttamisen. Ja sitten elämän siihen, niin ottamalla vastaan. Se kysymys on, miten paljon otimme vastaan tätä elämää muuttavaa elämän virtaa, elämämme muuttavaa elämän virtaa, eli miksi se sai meidät tulemaan. Saiko se aikaan meistä sen Jumalan kuvan? Ja sitten se toinen asia, mitä teimme sillä. Eli siitä sitten puhui tämä Jaakob. Jaakob kirjassaan, että hän puhui siitä, että meillä on tämä vapauden laki, joka näyttää meille tätä peiliä, että muistakaamme ketä me olemme. Eli meillä on se Messian kanssa se identiteetti. Ja sitten meistä tuli sanan, olkaamme sanan tekijöitä, eikä vaan kuulijoita. Jos tämä asia menee meissä läpi, niin meistä tulee sanan tekijöitä, eikä vaan kuulijoita. Mutta tässä on, ystävät, se asia. Jos me näemme sen, että on se elämän virta, joka tulee tämän sanan kautta, elävän, voimallisen sanan kautta, joka tekee meidät eläviksi, silloin toteutuu se, mitä apostoli sanoo Efesolais 2:10. Tämä on käytäntöä, sillä me olemme hänen tekonsa. Ensin me olemme armosta pelastettuja ja tässä se on lunastettuja myöskin. Me olemme hänen tekonsa. Hän on meidät tehnyt. Me olemme hänen laitumensa lampaat. Psalmi 100. Luodut Messiassa, Jesuassa Messiassa hyviä töitä varten. Meidät on luotu näihin hyviin töihin. Silloin ne tulee niin luonnollisesti, niin kuin omenapuu tekee omenoita. Ei omenapuulla ole vaatimusta tehdä banaaneja. Jos semmoinen vaatimus pantaisiin omenapuulle, että nyt pitäisi käydä tekemään banaaneja, että nyt omenan hinnat on parempia, että kun banaanin hinnat on parempia. Ei se voisi tehdä. Se voi tehdä sitä, miksi se on luotu. Messiassa hyviä tekoja varten. Meidät on tehty hyviä tekoja varten. Kun me ollaan hänessä, vaalitaan hänessä, niin meidän pitäisi ollakin jo luonnostamme se tuntuma, että on tietty kieli, tietyt sanat, jotka ei sovi meille. Me ei saada niitä suustamme ulos. Se paha puhe loppuu. Toisten paha ajattelu ei sovi meidän ajatteluumme. Vanhan ihmisen toiminta ei sovi meille. Ainut, joka sopii, on se, mikä on Jumalan teko. Ja se tullaan palkitsemaan, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Okei, nyt tehdään lyhyt tämmöinen yhteenveto. On elämän virta, 2 Korintolais 5, ja tämä elämän nielee sen, mikä on kuolevaista. Tämä elämän virta etsii niitä paikkoja minussa, jossa on sitä omaa minää ja kuolemaa. Eli se on niin kuin erämaata, johon pitäisi tuoda sitä vettä. Ja kun hebrealaiskirjeen 4. luku puhuu siitä, varsinkin jakeessa 12, että Jumalan sana on elävä ja voimallinen, se tutkii sydämet ja munaskuut ja kaikki. Mutta sitten se luku päättyy siihen, että tullaan armonistuimen eteen. Siinä on se sama asia, että kun hän tutkii meitä, niin sen ei saisi panna meille väärää pelkoa, vaan hän etsii niitä paikkoja, mihin hän tuo elävää vettä. Tämä on valtava asia. Tämä on se vapautuksen sana. Mutta mitä meiltä vaaditaan? Meiltä ei vaadita mitään muuta kuin rehellisyyttä. Jaakko Löytty aikanaan lauloi laulun, niin vain on. Tämä on juuri se, että me pitää olla, kun Jumala sanoo, asia on näin, me sanotaan, se on näin. Kaha se. Hebreassa on se sanonta,
kahase. Vaikka olisi minkäänlaisia väittelyitä, joku sanoo kahase, se tarkoittaa, tämä ei muutu. Mutta kun me sanotaan Jumalan edessä, minä hyväksyn sen, missä sinä sanot, miten se asia on, niin mitä sitten tapahtuu? Me nähdään, ei hänellä ole tiukan tuomarin silmät. Hänellä on armahtajan silmät. Hänellä on isän silmät. Hän tulee auttamaan. Tämä on se, mikä ajaa sen orpouden hengen ulos. Loppujen lopuksi se koko luonnon takana, kun sitä aina etsitään, mikä se on. Mä olen tullut siihen tulokseen, enkä pääse sen pidemmälle. Se on just se orpouden henki, missä ei ole totuutta, kun me ei yhdistytä kalliiseen vapahtaan. Tässä ei ole mitään pelon aihetta, mutta tässä on vakavuuden aihetta. Eli tässä on juuri se elämä, joka sitten tulee muuttaa meidän kuolevan ruumiimme. Ja sitten kun me ollaan siinä päästyämme ylöstempauksessa, sanoin ylöstempauksessa, sinne ylös, niin sitten me ilmestymme rakkaan Messiaan tuomioistuimen eteen. Hei, kuulkaa, onko hänen silmänsä erilaiset, kun hän katsoi meitä ristiltä, kun hän katsoi meitä ristillä, silmillä, jotka oli täynnä rakkautta, täynnä Jumalaa. Onko hänen silmänsä erilaiset siinä tuomiohetkessä? Mä sanoisin näin. Mä oon täysin vakuuttunut siitä, että hän haluaa antaa kaikille suuren palkan. Mutta ne, jotka meni niin kuin Lot omien mukaan, eikä pyytänyt anteeksi, kun olisi pitänyt pyytää anteeksi. Ja sitten sen jälkeen, kun ehkä pyysi anteeksi, niin ei sitten kysynyt Jumalalta, mitä sinä haluat mun elämällä tehdä. Se Raamattu pysyy kiinni siellä ja sitä on oikein avattu. Okei, jos jollekin on käynyt näin, niin ei ole liian myöhäistä avata sitä tänään. Avata kanavat sinne. Armosta riittää. Sieltä hanat on, sieltä ei puutu. Pitää vaan avata ne hanat. Okei, mutta sitten jos Messias ei saa antaa jollekin lunastetulle lampaalle, joka on hänen omansa, niin kuin Lootin tilanteessa, on hänen omansa, kuitenkin vanhurkas, mutta ei kuunnellut. Jos ei pääse armopalkalle, niin mä uskon, että ne silmät on niin murheelliset, jotka on siellä, että mä olisin halunnut antaa sinulle jotain valtavaa, mutta mä en nyt voi sitä tehdä. Seuraa pitkä odotus, olisikohan se 1000 vuotta vai hei, se ei ole välttämättä 1000 vuotta. Te muistatte sen kertomuksen, jossa se mies, joka ei antanut anteeksi toiselle, niin siinä sanottiin, että se pantiin vankilaan, kunnes se maksaa sen viimeisen rovon. Mutta se viimeinen ropo on siitä, että ihminen myöntyy sanoa, mä olin väärässä, mä en ole sen parempi kuin muut, mä annan anteeksi kaikille niille konnille, jotka ei sitä ansaitse. Mä annan anteeksi, koska minä en ansainnut. Se on itse asiassa se viimeisen rovon maksu. Tämä asia menee semmoisiin syvyyksiin, että en mä ymmärrä niitä, eikä kukaan ymmärrä täysin, miten se tuomioistuin asettaa. Mutta tässä on se asia. Se voi olla suuren ilon hetki, niin kuin Juuda sanoi. Ja sitten tämä on sitä Herran pelkoa, että me tajutaan, että se hetki tulee olemaan valtavan suuri hetki, jos meidän osuutemme 1000-vuotisessa rauhan valtakunnassa on kysymys meidän osuudestamme, pääsemmekö lähelle kuningasta, joka on meidän ylipappimme, vai joudummeko odottelemaan kauempana. Tämä on suuri asia,
jota ei elämän kiireessä ehdi. Tänään mä kuulin erään kertomuksen. Eräs Jumalan palvelija. Ihmiset tekee tosi outoja asioita. En mä edes mene siihen. Mutta jos ihmiset ajattelis tätä, niin ottaisi tämän asian vakavasti. Jumalan rakkaus on aito. Jumalan rakkaus on Jumalan rakkaus. Mutta jos emme oteta sitä pyhästi sitä asiaa, otetaan se leikkikaluna, niin me itse kärsitään. Ja monet menee sen tulen läpi ja rakennus palaa, kun se oli tehty oman maineen takia, oman kunnian takia, että saadaan suuret rahavoitot ja saadaan olla numero 1. Näillä hommilla ei voiteta, mutta nöyrällä mielellä voitetaan. Okei, tämä itse asiassa riittääkin siihen. Ja sitten se Jaan 14, joka sanoo, että Messiaan rakkaus vaatii meitä. Olkoon se meille se vaatimus. Ja sitten kaikille, jotka kuuntelette tätä, jos jaksatte rukoilla Israelin puolesta, Jumala auttaa. Älkää lopettako, älkää väsykö. Meidän johtaja tarvitsee valtavaa apua, voimaa, sotilaat, panttivangit. Nyt on niin suuret asiat maailmassa käsillä, kun Israel on tämmöisen painostuksen alla, niin kuin me ollaan. Koko maailma kokee sitä. Suurissa kaupungeissa ne myllerrykset ja tietyn uskonnon edustajat huutaa suurilla lipuilla siellä ja huutaa rähjää Israelia vastaan ja rikkoo paikkoja. Tämä kaikki on yhteydessä siihen, mitä Jumalan rakkaassa maassa nyt tapahtuu. Ennen kuin mä päätän, niin haluan kiittää kaikkia, jotka rukoilette Israelin puolesta. Isä rakas, anna kaikille voimia jatkaa rukousta, koska tämä rukous on sitä, joka palkitaan sinä viimeisenä päivänä, tai se ei ole maailman viimeinen päivä, mutta siinä mielessä viimeinen päivä. Se palkitaan sinä päivänä, jos se on oikealla mielenlaadulla tehty. Ja sinä olet niin suuri palkitseja, joka antaa vesilasinkin Jesuan nimessä tarvitsevalle Jumalan palvelijalle, ei jää palkkaansa vaille. Sinulle kunnia, siunaa Israelia, kaikkia, jotka tätäkin kuuntelee. Jesuan Messiaan nimessä siunaa palvelijasi Israelia. Amen.